No moro! Tää olisi tämmönen video, että mikä on oskilloskooppi. Tuossa oli semmonen toinen video, semmonen lyhyt, niistä eri aaltomuodoista. Ja se oli vähän niinku tosta, tämä juttu, mikä oli. Ja se homman nimi oli se, että tämä tässä oli vähän niinku semmonen snapshotti siitä tilanteesta, mikä sitten oli. No, oskilloskooppi sitten on se laite, mikä sitten näyttää sen kuvan, että minkälaista jännettä sitten siinä on mitattu. Ja se on tossa se näyttö. Tähän tulee sitten ne kuvat. Ja jos tämmöisen oskilloskoopin, oli se minkä näköinen vaan, saa tähän naaman eteen ensimmäisen kerran, niin helposti katsoo, että jaha, ja kääntyy ympäri. Oli liikaa painikkeita, oli liikaa vipuja, tässä on joku näyttö, ei saa mitään mihinkään tuolla. Että se oli niinku tässä. Mutta loppujen lopuksi, niin tässä on semmonen homma, että ei siinä tarvitse kuin ihan muutamaa tämmöistä vipua tai painiketta käyttää sitten siinä näissä nykymalleissa siis. Että saa näkymään sitten semmosen jonkun aaltomuodon tai tässä ylipäänsä semmoista hauskaa jotain kuvaa. No ei muuta kuin tosta laitekäynti. Oli näin. Näitä on olemassa tosi montaa merkkiä siellä ja markkinoilla on olemassa pieniä, isoja, halpoja, kalliita. Tää on tämmönen tavallinen malli. Tää merkki GV Inste tuolla näkyy. Jossain kouluissa on siellä käytössä. No, jos sitten joku ihminen tuolla nyt sitten niin on iältään vähän ehkä vanhempi, niin ei ole ollut tämmöistä tämmöistä nestekirjanäyttöä näissä nykyään on tuolla, vaan semmonen kuvaputkinäyttö, se vihreä näin tuolla, et vannoo sen nimeen ainoastaan, se on ainoastaan semmonen hyvä juttu. Niissäkin oli hyvät ja huonot puolet, mutta viimeisimmät semmoset vanhanmalliset, niin niitäkin on valmistettu joskus vuonna Miekka ja Kirves, niin kyllä kaikki nykyään on näitä. Kun siinähän oli kuvaputki, niin se oli tonne päin tosi pitkä se itse laite näin, mutta tämmöset näin. Tämä on ehkä joku 20-30 senttiä syvä tonne päin, tänne suuntaan, ja pienimmät on sitten vielä pienempiä. On sitten näin. Okei. Kaikki lähtee siitä, että meillä on nyt sitten tossa tämmönen näyttö. Tuolla on näin. Ja tässä nyt on se sama kuvaaja, että tonne suuntaan menee aika, tää on aika, ja sitten tämä tässä ylöspäin tai alaspäin oleva on jännite, niinku voltteina, ihan suoraan, näin. Tai oikeastaan sen volttimäärän pystyy siinä sitten päättämään, miten paljon sitten se on. Ja nyt tässä tämä on se näyttö, ja nyt ei ole kytketty mitään mihinkään. Kaikki on tässä tyhjiä. Niin tässä on muutama semmonen pointti, että tässä on tämmönen ruudukko, tänne suuntaan, 1 ruutu, 2, 3, 4, 5, 6, niin poispäin. Ja tänne päin sama juttu. Sitten tonne ylöspäin, 1, 2, 3, 4 ruutua. Niin periaatteessa niiden ruutujen mukaan toimii se säätö, että miten monta volttia per ruutu sitten tässä sitten olisi. Ja nyt tässä näin. Tämä oskilloskooppi on kaksikanavainen, niin kuin ne monesti on. Niin se nähdään tossa. CH1, channel 1, tossa näkyy tuolla, siis tässä, tuolla näkyy. Niin se on näin. Se on 5 volttia. 5 volttia per ruutu. Ja se on keltainen. Nyt näkyy tossa, että se on 0. Että jos tämä olisi tässä, olisi 5 volttia, 5 volttia, 10 volttia, 15, 20. Niin kuin pluspuolelle. Tai -5, -10, -15 ja -20 olisi tossa. No entäpä sitten tämä näin päin tässä kun mennään. Niin tossa näkyy. Se on 0. Tossa on oriko näin. Mennään näin.
Ja tuossa näkyy 5 millisekuntia per ruutu. Näkyy niinku tossa kohtaa. On näin. Elikkä tossa on 0. 5 millisekuntia, 10 millisekuntia, 15, 20, 25, 30 ja niin poispäin tossa. On näin. Ja nyt mä tässä sitten teen näin, että mä otan nyt sitten ton tossa, niin me nähdään täällä semmonen homma. Niitä kahta asiaa pystyy säätämään näillä, näin. Tässä näkyy tämmönen homma, että tämä Channel 1 tässä, se on nyt aktiivinen, kun se on tossa keltainen. Se on näin. Jos tästä painais, se tossa sammuis, ja sit ei olisi kumpikaan kanava aktiivinen, näyttö olisi niinku tyhjä. No sitten tossa, että toi Channel 2 tässä, se on tossa niinku, ei ole aktiivinen, kun siinäkään ei ole mitään tuolla kiinni. No joo, ei ole kummassakaan mitään kiinni, mutta kuitenkin. Sitten tässä on volts per div, eli volttia per ruutu. Niin tätä namiskaa tässä, tämä laittamalla sitä tänne päin tai tonne päin, niin se muuttaa sitä arvoa. Se muuttaa sitä siinä pienemmäksi tai suuremmaksi. Nyt tässä mallissa se on maksimissaan 5 volttia per ruutu, on näin. No jos mä tässä nyt sitten tossa niin mä nyt sitten muutan sitä tossa näin. Nyt se muuttuisi 2 volttia per ruutu, 1 volttia per ruutu. Et jos olisi näin, nyt olisi semmonen homma, että yksi tämmönen näin, yksi ruutu olisi 1 voltti. Pistää vielä pienemmäksi tossa. 500 millivolttia per ruutu. No sehän oli se 0,5 volttia per ruutu. Nyt tästä tulee yksi hyvä esimerkki siinä, minkä takia siinä opintojen alussa tankataan, jankataan, väännetään, käännetään niitä voltteja millivolteiksi toisinpäin. Joka suuntaan on tossa. Vielä kerran mennään tossa 0,2 volttia per ruutu, 0,1 volttia per ruutu, 0,05 volttia per ruutu, sitten 0,02 volttia per ruutu, mennään vielä pienemmäksi tossa, 5 millivolttia per ruutu, 2 ja enempää sitten ei menekään. Että on pieni. 0,002 volttia per ruutu on tämän oskiloskoopin pieni luku. Aika harvoin tarvitaan tätä. Nimittäin tämä jännite tässä on niin pieni, että semmosia tulee jostakin tuolla, jos johtonippua heiluttaa tyyliin siinä kunnolla, niin tommosia voi tulla. Eli jos joku mittaa sitten siellä jotakin tämmöisiä arvoja, mikä ikinä onkaan siellä, ne perusmittaukset, kun tuonne oskiloskoopilla tehdään, on tyyliin näin, että 1 volttia per ruutu tai 2 tai joku tämmönen näin. Noin, sitten palataan tänne. Se oli toi volts per div juttu. Sitten täällä. Se on toi. Tässä lukee. Tuossa lukee mun täällä horizontal. Tämä näin. Näin. Äsken täällä on vertical. Eli siis tämä niinku pystyosuus. Horizontal eli vaaka juttu on näin. Niin time per div on tossa. Elikkä miten monta aikayksikköä se yksi ruutu sitten siinä tarkoittaa. Ja nyt mä menen takaisin tähän tuohon näyttöön. Näin. Ja zoomaan tohon. Nyt sillä on 5 millisekkaa per ruutu. Ja nyt mä tästä laitan sitten näin ja 2,5 millisekkaa. Menen toiseen päin. 5, 10 millisekuntia, 50, 100, 250 millisekuntia, 500 millisekuntia, niin tämä on sitten 0,5 sekuntia per yksi ruutu. Mennään tuolla 1 ja enempää ei niin kuin sit tässä ole. Ja joku voisi ajatella nyt, että nyt kun toi 1 sekunti on tässä, tai 1 sekunti näin tuolla 1 sekunti, niin että se nyt sit on tämmönen tuttu arvo, tuttu joku luku, niin ei, se on kuitenkin näin, että yleensä tämä time per div, eli time per ruutu, aikayksikkö per ruutu, on arvoa tyyliin joku tämmönen.
vaikkapa nyt 50 tai 10 tai 25, joku tämmönen täällä olisi näin. Koska se vaihtojännite, mikä meillä on, niin vaikka 50 Hz olisi näin, niin silloin se kuva olisi tässä suunnilleen sen näköinen, että se menisi tosta, lähtisi tästä ylöspäin menemään näin tuolla. Ja jos tässä nyt sitten olisi näin nyt sitten vaikkapa 20 tai 10 millisekuntia per ruutu, niin se olisi tossa sitten tässä ja menisi täältä ja alaspäin tuli. Että tässä tulisi semmonen joku järkevä kuva ulos, olisi näin. Näin. Ja sitten, jos joku nyt sitten on siinä joskus 2000-luvun alussa tai vähän jälkeen tai sitä ennen, on tuskaillut sen kanssa. Ei tule mitään näkyviin yhtään mistään. Signaalia tulee, mutta ei mitään näy. Niin sen ongelman kanssa paini moni, kunnes tuli tämä painike. Autoset. Eli jos tänne laittaa jonkinnäköistä jännitettä sisälle, oli se mitä vaan, niin painamalla autosettiä, niin se skaalaa tähän sen kuvan niin kuin sillai suunnilleen hyvännäköisesti, että se menee tuosta tähän puoleen väliin ja alas ja näin. Okei. No sitten seuraava kysymys on siinä, että mistä tämä sitten oskiloskooppi, eli skooppi lempinimeltään, mistä tämä sitten saa sen jännitteen sisään, jotta se pystyy piirtämään ylipäänsä mitään kuvaa tähän. Niin jos tässä näin on tämä Channel 1 asiat tässä, niin se näkyy tuolla. Se näkyy tossa, on näin. Ja sitten taas sanotaan näin, jos on Turussa kysytään, ketä muistaa, että mikä on tämän liittimen nimi? No se on semmonen kuin BNC, eli Bertta Niilo Celsius, tuossa kirjaimineen, niin okei, se on tommonen näin. Niin siellä näkyy, tossa sisällä on tommonen yksittäinen tommonen niinku piuhan sisäänmenojuttu tossa, ja tää on niinku sitten ulkuori. Eli tossa on signaali, on tuo sisälle menevä juttu, ja sitten tämä tässä on niinku sitten se miinuspuoli, eli plussa ja miinus. No sitten siinä, että se tämä toinen puoli tässä, niin se on nyt sitten tämän näköinen täällä. Eli se on sitten, niin, tämä on sama asia, mutta niinku toisinpäin. Tuossa sisällä, tuossa näkyy se itse signaali, tuo tikku mikä siellä on, se on niinku se periaatteessa plussa, jos miettii sitä näin. Ei se välttämättä aina nyt ole, mutta tässä kohtaa voisi miettiä näin. Se on niinku näin. Sitten tämä tässä, tämä juttu, mikä tässä on, se pyörii noin, koska tämä on niinku miinuspuoli. Ja tässä näkyy tämmönen muuten näin, että tuossa näkyy tuon lukitusjuttu tossa. Eli tossa kun sen kääntää näin, klik, se vähän niinku lukittuu kiinni, koska, en tiedä mahtaako näkyä, mutta tossa tässä liittimessä on tässä tämmönen niinku pieni tommonen niinku uloke, mikä se on, tommonen juttu, nasta, se jää sitten siihen kiinni. No sit tossa lukee näin, että tässä on 300 volttia maksimissa tästä voi laittaa, mutta en kyllä tiedä semmoista tilannetta, että joku laittaa sitä oskiloskooppiin tommosia jännitteitä. Tyyliin 20 volttia semmonen niinku hyvä raja ehkäpä, mitä tulee eteen siis joskus niinku näin. Elikkä periaatteessa tässä näin, että toi oskiloskooppi ei sovellu vaikka johonkin tämmösiin niinku niiden sähkön voimatekniikan kytkentöjen tutkimiseen. Ei ole mitään tekemistä niiden kanssa. Verkkojännitteet sun muut ei ole näin. Eli tää on näin, että maltillisilla jännitteillä joku tämmönen siniaallon tutkiminen, elektroniikkapiirien tutkiminen, mitä tapahtuu missäkin, mitä on niinku semmoisen tehty sitten tossa. No pistetään vähän näkymään, jotta tommoset jännitet sit tähän näin. Niin mulla on taas tämmönen jännitelähde tässä. Ja tämä tässä, tämä tuote on monessa ammattikoulussa ehkä tuttu asia näin tuolla. Tämä lempinimi on Essi. No tulee toista ESS1. Jos tämmöisiä vielä jossakin on, niin tässä nähdään semmonen homma.
että tämä on vaihtojännitelähde 0 ja sitten tää on 14 volttia on tossa ja toinen samanlainen. Eli jos tosta ja tästä laittaa se jännitemittarin, näyttää vaihtojännitettä 14 volttia. Tai se voi olla ehkä voltin tai 2 enemmän, mutta kuitenkin. No, sitten toi kolmas tässä 7 volttia, mikä on näin. Sitten tuolla tämä juttu, tää on niinku sulake, vaan niinku automaattisulake. Eli siinä, että jos nyt sitten tulisi tähän tulisi joku laite tai kytkentävirhe tulisi näin, tulisi oikkari. Sitten tämä tässä naksahtaa ulos ja painamalla tossa sitten sisälle, niin sitten tämä sulake vähän niinku sit kuittautuu. Tämmönen homma. No, sitten tossa on tämmönen homma, että taas nähdään mitä juuri tähän sähkölähteeseen sitten tuolla on niinku tarjolla. On tossa. Noin. Niin on semmonen juttu. Oli. No nyt juuri tässä nimenomaisessa jännitelähteessä tuolla 230 on täällä näin. Niin sitten tossa nähdään semmonen homma. Mikä oli sen tehollisarvon ja huippuarvon ero? Niin tämä on nyt sitten näin tossa. Elikkä UH eli huippuarvo on noin 20 volttia, täällä menee näin. Mutta yleismittari näyttää tossa sen tehollisarvon, joka on tässä sitten noin 14 volttia, mikä on tossa, on näin. Ja sama juttu on alaspäin. Sitten tossa U, 2 pientä H, eli huipusta huippuun arvo on silloin noin 40 volttia, on näin. Ja se lyhenne on monesti UPP. Eli peak to peak, eli U peak to peak. No, sitten tossa, niin se kaava löytyy tuolta muuten, tässä näin. Eli nyt sitten siitä 20 voltista, se on tossa, jos sä jaat sen numeron 4 juuri 2, eli 1,414, tulee noin 14 volttia, ois näin. No niin, mä haluan kuitenkin tästä vielä tehdä tämmöisen pienen mittauksen, että onko tää niinku päällä, tuleeko tästä mitään ulos. Niin tossa, okei, ihan perushomma taas. Vaihtojännitealue tossa. Noin. Pistään toi vaikka tohon. Näkyykö mitä? Näkyy. Joo. Sitten tosta. Elikkä näillä ei ole mitään väliä kummin päin laittaa tänne, kun on kysymys vaihtojännitteestä. Pistäpä tonne. Näin. Mitä näyttää? 16,5. Okei. Ei ole mikään hätä periaatteessa siinä. Et jos tuo lähtökohta oli 14 volttia, se näyttää tuossa 16, sit se vaan on se. Ja se on näin, että ehkäpä se putoisi siihen 14 volttiin, jos siihen laittaisi jonkun laitteen kiinni, mikä käyttää sähkövirtaa, ja sehän oli näin. Okei, sit tossa oli se, tämä puoli tossa näkyy 7 volttia, pistänpä sinne, mitä näyttää 8,5. Okei. Olisi tossa jännitettä tarjolla meillä. Näin. Okei. No sit seuraava kysymys on se, että miten mä sitten saan tästä nyt sitten tosta tonne sitten jollakin johdolla tehtyä sen mittausjärjestelyn, että tässä menisi tuolla tää näin vaihtojännite. Tässä muuten ei voi sanoa, että kumpi on vaihe ja nolla. Se ei ole voimassa tässä asiassa. Mutta mä teen näin, että mulla on tässä tämmönen mittajohto. Eli toisessa päässä on BNC-liitin. Tässä on BNC. Ja sitten täällä toisessa puolessa on pikku haueleuvat tässä. Ja mä olen sen mitannut jo valmiiksi, että nyt tässä mittajohdossa, tässä nimenomaisessa mittajohdossa, niin tämä punainen tässä, tää näin, niin se on täällä toi sisäosa, toi signaali, se tikku mikä tuolla on. Ja sitten tässä tämä tämä musta on tämä niinku miinuspuoli, tai se on tämä runko, mikä on tossa. Okay. Elikkä tämä tonne channel 1 ja nämä sitten tonne. Okei. Okay. Ja tämä menee tähän vähän niinku yksinpäin, että pistäpä tosta tonne. Ja se pitää tosta kääntää niin kuin näin.
Mä voisin sen tosta ottaa ehkä uudestaan sen homman. Elikkä tosta näin, että pitää laittaa tolla, että se nasta mikä siinä on, tossa näkyy näin ja kääntää tuolla tavalla, se meni näin. Okei. Noin. Sitten mä toinen puoli tässä. Mä pistän nämä tästä tällä kiinni. Ja mä saan sitten nämä laitettua tänne hauella, joka niinku auki. Tosta vaikka tähän toi puoli. Ja sitten tämä toinen puoli tonne. Olis näin. Ja meillä on kuva näkyvissä. No niin. Olemme saaneet oskiloskoopin näytölle kuva. Se on tossa. Ja nyt mä teen näin, että mä tuossa zoomaan siihen lähelle. Ja katsotaan mitä se sitten olisi tarjolla. No, jos meillä tässä sitten oli näin, että siellä pitäisi olla 14 volttia jännitettä, huippuarvoltaan noin 20 ja 50 Hz taajuus. Jos tommonen pikku muuntaja on kiinni tässä meidän sähköverkossa, niin se ei muuta taajuutta yhtään mihinkään, vaan se toisiopuoli, niin kuin puhutaan muuntajissa, niin se on myöskin 50 Hz, se ei muutu mihinkään. Okei, mutta nyt näyttää sitten siltä, että tästä menee nyt tänne ylöspäin, jonnekin tosi kauas tonne ylös ja alas niin kuin näin, niin miten tämä tästä sai pienemmäksi? No se oli näin, että laittamalla volts per div siinä suuremmaksi tai pienemmäksi tai painamalla autosettiä jompikumpi. Kumpi tehdään? Tuo autosetti on semmoinen houkutteleva juttu. Painamme sitä autosettiä tässä. NYT nyt. Noniin. Saatiin tossa sitten aikaiseksi näin, että tässä olisi tämmönen kuva. Ja nyt kävi näin, että piti olla 5 volttia per ruutu, se on tossa. Ja tämä aika mikä tässä on 5 millisekuntia per ruutu, olisi näin. Ja jos se nyt sitten oli, että 5 volttia per ruutu, tässä nähdään 5, 10, 15, 20. Okei, se menee vähän yli se huippuarvo. Ja sama juttu on miinuspuolella on näin. Ja sitten siinä, että miten monta millisekuntia kestää yksi kokonainen jakso. Se lähtee tosta. Ja se meni ylös, se meni alas ja palasi tohon niin kuin nollakohtaan. Nähdään näin. Jos yksi tämmönen on 5 millisekkaa, niin 5, 10, 15, 20 on näin. Eli se on näin. Se on 50 Hz. Kyllä. No, nyt tämä skooppi tässä tekee sen meidän puolestamme näköjään tämän asian. 50 Hz on tossa. Tämän nimenomaisen vaihtoäänitteen taajuus. Noin, mutta nyt mä teenkin semmosen homman, että mä haluan laittaa sen tämän tästä tuohon 7 voltin kohtaan, jotta me saataisiin näkymään tässä myöskin se huippuarvo. Niin nyt mä teen semmoisen homman, että mä otan tästä jännitelähteestä sähköt pois tuolta ja muutan sitten nämä tänne tohon. Sekä sitten tähän ja jännitteet päälle takaisin näin. Noniin. Eli tässä kohtaa nyt sit näyttää olevan vähän tämmönen niinku paremman näköinen se kuva. Et jos meillä oli tossa taajuus on sama. Tosta lähtee menemään näin. Ylös, alas, miinukseen ja nollaan. Se oli se meidän koko jakson aika. 5, 10, 15, 20 on näin. Millisekuntia. Jos sä jaat laskimella 1 jaettuna 0,02 on 50. Se antaa sit 50. On näin.
No, sitten tuli mieleen yksi juttu. Näissäkin nimittäin on se taajuusvaihtoehto tuolla. Se on tossa. Niin painanpa tosta näin. Näyttää hertsit. Pistänpä tämän nyt tohon vähäksi aikaa näin. Ja pistänpä sitten tämän myöskin näihin liittimiin täällä. Näyttää 50,05. Ja se on tuo muuten sama. Suunnilleen niin kuin on siellä sama. Näin. Toi. Ja tämä on näin. Ja se muuten oli tämmönen yksi juttu, että oli semmonen yksi toinen video siellä kerran, että toi sähköverkon taajuus ei ole aina täsmälleen 50 Hz. Toi. Se voi olla 49,5 50,5 välissä. Ääritapauksissa on näin. No, se on toinen juttu. Elikkä lähdetään nyt sitten muuttamaan noita arvoja tässä. Volts per div ja time per diviä tuolla. Ja miten meidän kuva muuttuu. Tämä selviää nyt. Okei. Elikkä nyt mä muutan tämän 5 volttia tässä. Mä muutan tästä sitä nyt sitten täällä. Näin. 2 volttia per ruutu oli näin. Elikkä 2, 4, 6, 8 se meni tonne. Otan tosta sen toiseen suuntaan. Elikkä sinne 5 volttiin. No joo, se ei mene sit enää pienemmäksi. On näin tuolla. No, sitten tossa, että se toinen vaihtoehto, se time per div, niin otanpa tästä sitten näin. Se nimittäin muuttaa nyt tota arvoa. Se muuttaa tossa sitä aikaa. Okei? 2,5 millisekuntia per ruutu. Niin kyllähän tälläkin saisi selville jotakin jo. On näin. Elikkä ei se taajuus on tuolla. Niin tämä täällä ei muuttunut mihinkään. Se muutti vaan sitä kuvaa. Vähän niinku zoomas tällainen niinku näin päin sitä. Sitten tossa, että toiseen suuntaan 5 millisekkaa per ruutu, 10 millisekkaa per ruutu. Niin tossa nähdään se homma. Ylös, alas ja tohon. Niin kesti taas 20 millisekuntia. Koska yksi ruutu oli 10 millisekuntia, mikä näkyy tossa. Ja pistää sitten samaa rataa menemään tossa näin 50 millisekuntia per ruutu. Niin nyt tuleekin semmoinen tilanne eteen, että tää on jo aika paljon tämmöstä niinku, ei tästä enää pysty ketään laskemaan tuolla. Et ei riitä niinku semmonen resoluutio tässä enää. Ja mennään sitten vielä tossa niinku pidemmälle näin, niin tulee niinku tämmöstä. Ei ole niinku hyvä juttu. Et niinku tulos on ihan sama, mutta ei niinku tuu mitään. Mennään tosta siihen mikä se oli. 25, 50, 10. Niin, ehkä tää oli niinku paras tässä tämän taajuuden tutkimiseen. Oli niinku näin. Ja semmonen mikä siinä sitten on, että jos käy semmonen joku erikoinen juttu, että mitä aina käy ammattikoulussa, kokemusta on nimimerkillä, että joku kävelee ohitte siinä ja vetää sen niin kuin tämän täältä niin kuin nyt sitten jotenkin näin ja nämä tästä ihan niin kuin sekaisin näin, että okei, nyt sun näyttö näyttää täältä, mitä mä niin kuin teen, niin kyllähän se vaatii semmoisen oman pikku taidon, että miten sitten näillä volts per divillä, miten tolla volts per div, time per divillä, niin miten tästä sitten pääsee semmoiseen niinku alkuperäiseen muotoon. No nykyään on tuo autosetti tuolla, mutta niin kyllä sekin, että no joo, tuossa painaa sitä autosettiä näin, niin tuli taas tämä näin. Se vähän niinku nollaa sen ongelman, mikä se sitten on. Ja nyt tämä skooppi, mikä mulla on tässä, niin tässä on niin hirvittävä määrä toimintoja, että en tiedä niistä itsekään kaikkia. Mä tiedän oikeastaan nämä perushommat näistä, että saa näkyviin tuommoista signaalia täällä ja niin poispäin. Olisi tossa. No sitten vielä tässä on tämmöisiä juttuja. Tuossa lukee tommonen kuin position. Jos tästä lähtee tekemään näin, niin se nostaa sitä kuvan niin kuin paikkaa ylöspäin, jos tarvii jollakin tavalla. On näin. Se muuttaa sitä ruutua tuossa sitten näin, että tuossa lukee, että position
olisi niinku plussan puolella 4,5. Pistä tuohon 10 se näin. Olisi täällä. Pistä miinuksen puolella olisi niinku näin. Tämä toiminta voisi olla käytössä silloin, että jos sun vaihtojännite on semmoista, missä on pohjalla joku tasajännite, vaikkapa 10 volttia, että sit se näyttäisi niinku tältä lähtökohtaisesti. Että se menisi vaan niinku vähän tonne miinuksen puolelle tosta, niin sitten tällä saisi niinku tehtyä sen tämmöisen nollauksen omalla tavallaan sitten siinä. Mutta oskiloskoopeissa on juuri siihen tämmönen myös omat toiminnot. No, sitten tossa toi toinen juttu, täällä on toi positioni, mikä tässä on, niin se meinaa sitä, että se liikuttaa sitä sitten niin kuin tässä suunnassa. Näin se liikkuu tuo, jos tarvii jollakin tavalla liikuttaa sitten sitä näin. Sitä kuvaa. Mutta ehkäpä tämmönen siniaallon tutkiminen tästä, tämmönen perus siniaallon tutkiminen, mikä tässä nyt sitten tänään just nyt on näin, niin ehkäpä se tosta lähtee nollasta. Lähtee nollasta, menee jonnekin näin, tai lähtee siis orikosta, sanotaan näin. Lähtee tosta keskipisteestä se siniaallon, tämä ensimmäinen toi positiivinen puolijakso. Oli sitten semmoinen. No lähdetään kokeilemaan sitten semmoista, että nyt kun mulla oli tässä nyt sitten tosiaan niitä lähteessä täällä, mulla on tossa tarjolla toi toinen jännite vielä, toi suurempi jännite, ja mulla on vapaan toi Channel 2 tuolla, niin jos tuohon saisi näkymään sitten sen toisenkin jännitteen, vaatii toisen samanlaisen johdon. Noin, joka nyt on siellä. Kanava 2 on päällä. Olisi tossa. Ja sitten tossa nyt sen kanavan tämä jännite volts per div tossa on vain, mitä se on, 2 on tossa. Tosta hieman säädän sitä, 1, 2, 5 olisi tossa. Okei. Eli me nähdään semmonen homma, että se on nyt sitten siinä kohtaa, missä toi Channel 1 jännite lähti ylöspäin, niin Channel 2 jännite tossa lähteekin alaspäin. Tää on ihan normaali juttu nimittäin siinä, että tämä muuntaja, siis tämä on kytketty siten, että siellä on otettu sitten se jännite sieltä käämin niin kuin omalla tavallaan niin kuin keskeltä tai lopusta, niin silloin saa sitten aikaiseksi siinä niin kuin tämmöistä jännitettä sitten siellä ulos. Ja taas sama juttu, taajuus on sama. Taajuus on tossa sama, koska ei sillä ole mitään väliä, että meneekö sitten tästä se tämän Channel 2 jännite, siis toi sininen, niin se lähtee vaan tosta kohtaa sitten se ylöspäin. Näin, noin ja noin. Päättyy siihen. 50 Hz. Et ottaa tosta ton Channel 2 pois päältä. Tosta se niinku häipyy tuolta. On näin toi homma. No niin. Nyt kävi tämmönen homma, mikä yleensä käy näissä skoopeissa, että se kuva tässä niinku lähtee vaeltamaan tällä tavalla. Niin sitten tosta laittamalla tää volts per diviä tai time per diviä tuolla, niin, tai painamalla autosettia, niin saa sen sinne ehkä pysähtymään joskus. No niin, nyt päästiin tähän asiaan. Noin. Channel 2 käyntiin. Se olisi tossa. Näin. Kyllä. Se on pakko tunnustaa itsekin, että tämä skoopin käyttäminen on joskus tämmöistä pikkutepulointia. Onko tepulointi mikään sana? No semmonen, että vähän painellaan, vähän kokeillaan ja loppujen lopuksi saadaan kuitenkin tohon se oikea arvo. On näin. Semmonen. Noin. Sitten tässä tämä mittaustuokio tässä on niinku valmis. Niin otan tästä sitten nämä johdot pois. Täältä häviää myös tuolta siitä kuvasta nämä asiat. Tästä johdot irti näin tuolta.
Ja sitten tästä sähköt pois päältä, tosta tää muuntaja sekä tosta goodbye.